Se voi olla. Yleensä aina on sanottu, että hyvä rytmi sanoo aina, niin kuin, että koirasta erottuu niin juoksu. Joo, voi olla, että no, mutta ei sinne nyt ehkä ihan mitään. No eihän se ole mitään, se on oikeasti mikään mahdottomuus. Kyllähän se kuitenkin niin seurasi se pyöritys. Aivan, ei aivan. Tällaista, ne on kuitenkin aika niin pikkuviilauksia. Joo, kyllä. No niin, varmaan. Ja sivuilla tavallaan selkeä. Joo, kyllä. Sitä niin. Joo, totta, mistä on helppo ottaa pois. Ja ne on selkeitä virheitä. Niin, että nämä tämmöiset pienet pommat, niin se on vähän sellaisia. Niin, kyllä. Ei missään saa kirjoittaa pienestä kohtauksesta. Aivan, kyllä. Totta. Kyllä. Jos tavallaan ajattelee mistä sitä Joo. Joo. se, että se istuu Kyllä. Kyllä. ja ehkä se yleensä sehän istuu periaatteessa, mitä se istuu. Niin se sitten kun se seilaa siinä vähän, että sitten Joo. Joo, no se on hyvä nähdä tuosta. Joo. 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 Oh, joo. Totta. Niin on. Mutta se periaatteessa se osaa seuruuta, mutta se ei vaan se mielentila tässä liikkeiden väliin etenkin, niin se on oikeasti tosi vaikea. Sitten yksittäisenä se vielä jotenkin menee.